Tallin ilmanvaihdon toimivuus kannattaa arvioida aamulla, kun tallin ovia ei ole avattu moneen tuntiin ja hevoset ovat viettäneet yön sisällä. Tällöin saadaan tietoa siitä, kuinka hyvin ilma heikoimmillaan vaihtuu. Hyvin toimivan ilmanvaihdon tunnistaa siitä, että tallin sisäilma on aamulla raikas ja tallin ikkunoihin tai muihin pintoihin ei tiivisty kosteutta. Suositeltava maksimikosteusprosentti tallissa on 60–65%. Sisäilman tunkkaisuus on merkki korkeasta hiilidioksidipitoisuudesta ja pistävä haju viestii ammoniakkikaasun läsnäolosta. Lämpötilan kohoaminen edistää ammoniakin muodostumista hevosen lannasta ja virtsasta, joten tallissa ei tulisi olla liian lämmintä. Talli-ilman ammoniakki- ja hiilidioksidipitoisuuden voi mitata esimerkiksi Drägerin ilmaisinputkilla. Ilmanäyte kerätään hevosen hengityskorkeudelta karsinasta ja tulos luetaan ilmaisinputken asteikolta putkessa tapahtuneen värimuutoksen perusteella. Talliin sopiva lämpötila on +6–+10 celsiusta ja kovilla pakkasillakin vähintään +2 celsiusta. Ilman vaihtuvuus voi olla erilaista käytävillä ja erityyppisissä karsinoissa, joten se tulisi arvioida rakennuksen eri osissa. Esimerkiksi umpinaiset karsinan seinät ja sokkeloiset rakenteet rajoittavat ilman vapaata liikkumista ja heikentävät ilman vaihtumista. Ilmanvaihdon tehtävänä on poistaa talli-ilmasta kaasut ja kosteus sekä pöly, mikrobit ja bakteerit sekä tuoda raikasta ilmaa hevosille. Hevoset hengittävät levossa 80 000 litraa vuorokaudessa. Millainen on sitten riittävän tehokas ilmanvaihto eri vuoden aikoina? Talli on hevosen koti ja hevonen viettää suurimman osan päivästään tallissa. Siksi tallin ilmanvaihto on tärkeää. Suomessa on 4 vuodenaikaa ja vuodenaikojen vaihtelu tekevät sen ilmanvaihdon järjestämisestäkin haasteellisen. Talvella ilmanvaihdon tarve on huomattavan paljon pienempi kuin kesällä ja sitten kesäisin taas se tuntuu, että ei ole edes riittävä. Tallin ilmanvaihdossa on tärkeää, että hevosten oleskelualueelleen tuodaan raitis ja puhdas ilma ja sen takia on suositeltavaa, että jokaiseen karsinaan järjestetään joko ulkoa tuleva raitis korvausilma tai sitten koneellinen tuloilma. Poistoilma olisi hyvä järjestää tallin korkeimmasta kohdasta, koska sinne kaikki kosteus ja ylilämpö kerääntyy. Pienemmissä talleissa riittää luonnollinen poistoilman vaihto, mutta jos talli on suurempi eikä poistoilmakanavaksi saada riittävän isoa pinta-alallista kanavaa, niin silloin täytyy järjestää koneellinen poistoilmanvaihto. Koneellinen poistoilmanvaihto olisi hyvä olla säädettävissä, jotta talvella talli ei menisi kylmäksi ja toisaalta saisimme kesällä lämpötilan pysymään riittävän alhaisena. Talleihin löytyy myös lämmön talteenotolla varustettuja koneellisia tulo- ja poistoilmanvaihtolaitteita, mutta ne ei ole välttämättömiä. Suomessa pärjätään vallan hyvin poistoilmanvaihdolla tai luonnollisella ilmanvaihdolla. Haasteellisimmat olosuhteet tallissa on syksyisin ja keväisin, koska talli-ilman kosteus pyrkii silloin nousemaan. Sen vuoksi olisi hyvä, että tallissa olisi jonkinlainen pieni lämmönlähde, jotta saisimme kosteutta poistettua. Ilmanvaihtokanavien, venttiilien ja suodattimien puhtaus vaikuttaa oleellisesti sisäilman laatuun ja ilmanvaihdon toimivuuteen, joten ne tulee puhdistaa ja huoltaa säännöllisesti.